Eli nyt sitten. Oikeesti. Olikin ehkä jännittää vähän. Niin mäkin, mut kun tätä on näin paljon. Niin, he pistettiin tähän sain. Oota! Pitäisikö hakea joku lasi, jotta jos ei pysty, niin sitten. Mut joutuu vetämään rangaistuksen. Voi sylkästä sitten vähän. Miten soppaa? Ota vähän. En oikein huomaa mitään. Mitä? Meillä on soijaa ja tätä ei oikeasti sitten kannata laittaa paljon. Nyt tässä niinku, älkää koittako kotona. Me koitetaan, me ollaan tyhmiä. Mutta tätä ei tule yhtään niin paljon, koska tää on niinku... Mulle niin paha, koska mä vedän joskus soijaa silleen, kun mulla jää sitä niinku, niin sitten mä vedän sen. Mut se on aivan tajuttoman suolasta, niinku pienikin määrä. Toi on mulle tarpeeksi ainakin. Tommonen. Tää on muuten oikeesti aika paha. Ihan ruisille. Mä oon sushilla. Kato, onko se mennyt pilalle? Ei oo kai. Tää on oikeesti paha. Mä en oo ikinä maistanut soijaa. Ei niin. Nyt tää kyllä pitää heittää vettä. Okei, mulla ei yritä. Tiedosta on aivan sairaan suolasta. Tää ei ollut oikeesti hyvää, kun mulla tuli aivan No, 1/5. No, -5/5. No ei oo. 1/5. No, mut seuraava. Ja seuraava on Tää on ketsuppi. mulle pahempi. Siis tää on aivan hirveetä. Paljon. Paljon. Tää on ihan hyvä. Sitä meni sun huppariin. Ei mennyt. Meni tonne. Ei mennyt. Ei, noinko paljon? Mua yrittää edelleen. No, mua yrittää tää ketsuppi. Hyi, Otetaanko, jos me löydettäis jostain nakkeja, jos jotain nakkivettä? No niin, se on ihan se. No niin, oi. Ennen kuin tehdään tää, niin mä käyn vessassa. Joo. Alku, tuu nyt! Joo. Yhtään. Epäiles. Tätä on vähän vaikea syödä. Tää on vähän vaikea syödä kyllä. Tää menee niinku just ilman oksennusta. Tää kävi oikeesti. Ketsupi on suola. Mulla oli vähän vaikea syödä, kun mulla oli... Tälle. Ai sitruna. Sen sä saat sit vetää. Joo, ei. Meillä on hot chili
3. Missä on? 3 hotti. Hot chili sauce. Noniin. Tätä en oo kyllä varmaan. Kuivasit noit. Joo, kuivas. Kohta. Auki. Mitä hittoa? No niin. Mä ollaan kyllä niin brain roll. Ei. Tähän mä suostun. Sitä ei auki. Tää on vaikea annostella. Mullakin pelottaa ihan saahutisti. Ei suoraan. Sun tukkas. Ei se viimeinen. Siellä sitä on. Nyt mä pistän suuhun. Niin saman verran. Mä yritän, kun sulla on niin hyvä taktiikka. Hitaasti. Siinä oli 2. Siinä oli kokonaan. Ei ollut, siinä on kyllä vähän. Oikeesti. No niin. Mä oon valmiiksi. No mulla on vettä tässä. Ei. Joo. Eka vesi, sitten vesi. Joo, mutta eka vesi, sitten vessan ovet nyt avataan. Et jos tulee oksu, niin N-Y-T. Ei sun paha, mene lisää. Hyi, vitsi, tää on paha. Mitä nyt alkaa vähän? Mitä vähän? Toi on hyvä. Tää saadaan pahaa. Mitä vähän potkii? Mitä vähän potkii? Mitä? En mä sanoisi, että tää on 3. Tää on ehkä 2. Mun mielestä oli ehkä 4,5. Ois voinut tulisempi. Niin kuin 3. Heippa! Ja se ois moro.